Joo, tänäänkin pikkusen barrel-rolli matalaksi ja polvi otti pikkusen osumaan. Tekijälle sattuu, mutta voisi olla sattumattakin. Että on vieläkin ihmetellyt, että miten tässä ei ole ihan oikeasti henki lähtenyt tässä touhuamisessa, mutta... Tervetuloa jälleen kerran uuden Sendipodi-jakson pariin. Tämä jakso tulee varmaan ulos jo ensi vuoden puolella. Hyvää uutta vuotta, jos ei ole sitä ennen jo ehditty mainita. Jos tämä tulee ulos maaliskuussa, niin pahoittelut tästä arvailun määrästä sitten. Meillä on täällä studiossa minä ja Juho Huhtalo vieraana. Päästään kohta tähän lisää, että kuka ihmeen Juho. Me ollaan täällä Ristimellan studiossa. Edelleen kiitokset Markulle ja Aleksille ystävällisestä studiotilan lainasta. Ja etäyhteyksin mukana vielä hetken Helsingissä Suvi. Jeps, tein 4 päivää, että pääsee suksille. Odotan innolla. Nämä jaksot tulee ulos vähän tipotellen, niin meillä on ollut tässä joulukuussa hyvä tämmöinen äänitysrupeama. Eli sen takia Suvi on koko ajan Helsingissä ja odottaa pääsyä suksille, mutta sitten kun näitä kuulijana kuuntelet, niin toivottavasti on tilanne jo korjaantunut. Onko Suvilla mitään suurempia kuulumisia kuin reissuun lähtö? Ei ole mitään ihmeellisiä kuulumisia. Jos tämä tulisi reaaliajassa ulos, niin vinkkejä siitä, että minkälainen laskukypärä kansis hommaa, kun mun kypärä alkaa olla, en kerro kuinka vanha, mutta alkaa olla vähän laittoman vanha, niin totesin, että nyt mä en enää voi lykätä sen uusintaa, mutta luulen, että siinä kohtaa, kun tää tulee ulos, niin mä toivottavasti olen sen kypärän nyt päivittänyt jo. Tätä me kaikki toivotaan. Meillä on Sendipodin henkeen erittäin hyvin sopiva vieras täällä tänään. Rovaniemeläisperäinen, mutta nykyään Oulussa ja täällä Äkäslompolossa vaikuttava hurjapää Juho Huhtalo. Tervetuloa. Kiitos. Juho on paitsi vapaalaskija, mutta ehkä jopa ensisijaisesti me tunnetaan Juho basehyppääjänä, speedflying-harrastajana ja aikaisemmin sä oot ollut ihan aktiivisesti myös noita leijajuttuja tehnyt. Kyllä. Oliko tässä nyt puuttuuko tästä joku laji vielä? No on siinä kiipeilyä ja mitä muuta, mutta niitä on niin paljon, että en mekään muista itse kaikkea, mitä me harrastan. Jep. Ja tässä saattoi tulla muutama semmonenkin laji, joka ei ehkä ole ihan tavan kesängin skinnaajalle niin tuttu. Niin tässä jaksossa vastoin periaatteitamme niin puhutaan myös aika paljon näistä lajeista, että mitä ihmeen nämä tällaiset lajit on, missä joku rätti siellä taivaalla on ja miten ne eroavat toisistaan, miten niitä pääsee aloittamaan, miksi sä haluaisit aloittaa tämmöisen lajin ja miten tämä kaikki liittyy vapaalaskuun. Yes, eli jos absoluuttisesti vastustaa kaikkea tuulen tai ilmavirtojen tai muun voimalla tapahtuvia lajeja, niin ei kannata välttämättä tätäkään jaksoa kuunnella, mutta luulen, että on silti meidän kuulijakunnalle ihan relevanttia kamaa luvassa. Jep. Me tunnetaan Juho, Suvi tuntee ehkä mun kautta, mutta... Aapon kautta. Joo, mun ja Aapon kautta. Ja meillä on Juhon kanssa sellainen tausta, että... Joo, meillä on kyllä hauska historia. Joo, Instagramista, mutta haluatko Juho kertoa, että mistä? Joo, tuo tuli Instagramissa vastaan ja tuolla oli silloin tuommoinen 9,5 neliöinen Swing Mirage Speedwing, joka on tuommoinen aika niin kuin kokeneen ihmisen harrastusväline ja minä mietin siinä vaiheessa, että onpa siistiä, että joku suomalainen vettää noin pienellä speedwingillä, että aika siistiä, että pitääpä tutkiskella vähän enemmän ja aloin sitä stalkkaamaan tietenkin tuua. Ja jossain vaiheessa kävi ilmi, että nyt on pikkusen väärät harrastusvälineet, että oli ostettu vähän liian hätäinen speedwingi ensimmäiseksi liitimeksi ja laittelin sitten tuolle viestiä, että parempi pistää kampepakettiin ja opetella lentää jollain oikeasti isommalla ja turvallisemmalla vehkeellä, entä tällä pro-tason kamppeella ja onneksi se sen sitten loppupeleissä uskoikki ja niin. Et se vissiin sitä ilmaa saanutkaan kertaakaan. ei riittänyt uskallusta. Tästä on siis joitain vuosia aikaa. No 4-5 vuotta. On sitä varmaan enemmänkin. Ei sitä varmaan niin paljon. Mä veikkasin joku 4 vuotta suurin piirtein. Mutta joo, että siis omasta kokemuksestahan se oli, että
joku mies tulee neuvomaan Instagramissa, että miten mun pitää elämääni ja harrastuksia. Niin joku alkaa laittelemaan viestiä, että, niin, että mikä homma. Joo, niin siinä oli sen verran harvemmin ehkä tulee niin tällaista neuvovaa täysin randomilta Instagram-direktissä, niin sen verran kiinnostuin, että kukakohan tää nyt on. Ja sitten kyselin. Me Suvin kanssa aloitettiin leijahiihtoharrastus aika lailla samoihin aikoihin 2021 alkuvuodesta tai keväällä. Niin, joo, 2021 alkuvuodesta, niin sieltä sitten oli jotain yhteisiä tuttuja tähän Juhoon. Niin sitten vähän kyselin, että onko miehen neuvoissa mitään perää. Ja sitten oli perää ja sitten olin sitten kiitollinen, että tuli neuvoja vastaanotettua ja lähtikin tämä kyseinen siipi myyntiin ja sitten myöskin aloin hahmottaa, että mitä itse lajilta haen, joka on hieman eri kuin tällä hetkellä mitä Juho harrastaa, vaikka molemmissa varjoliitimellä tai siitä pienemmällä versiolla ilmaan pääsee. Mitä sä opit tästä virheellisestä siiven hankinnasta? No ehkä semmoinen klassinen, että ennen kuin laittaa lähemmäksi tonnin kiinni johonkin varusteeseen, niin voisi hieman vähän konsultoida vanhempia ja kokeneempia harrastajia enemmänkin kuin muutamaa ja hahmottaa, että mitä uudella harrastuksella tavoittelee ja vähän ottaa paremmin pohjatyöt selville. Mutta tässäkin oli kultareunus, eli näistä varusteilla on onneksi jälleenmyyntiarvot hyviä, niin taloudellista damakea ei onneksi päässyt kummemmin syntymään. Toki taloudellista damakea syntyy, kun aloittaa yhdenkään varusteen intensiivisen lajin, mutta... Ainahan se touhutonni meneekö uuden harrastuksen aloittaa. Jep, niin päästään kustannuksiin vielä tarkemmin jossain kohtaa, mutta se oli semmoinen oppirahoja siinä, että vähän huolellisemmalla pohjatyöllä, eikä sellaisella alkuinnon sokaisemalla. Meillä oli siis kurssilla oli samankokoinen siipi, niin siitä ajattelin, että no tämä on varmaan hyvä, mutta kurssin olosuhde ja mitä sillä tehtiin, niin oli ehkä eri, mihin olin sitten itse haaveilin. Mutta tässä nyt tulikin jo vähän termejä, speedwing ja varjoliito, sitten kiteily, eli suomeksi kite on leija, mutta puhutaan aika paljon kiteilystä. Joo, ei sitä suomenkielistä nimeä hirveän moni käytä. Jep, niin jos käydään vähän läpi, että mitä nämä on, ja sitten tuossa mainittiin, että sulla on aika usein se base-paita päällä, eli base-hyppy, niin että mitä nämä on tämmöiset? Base-hypyn moni saattaa ehkä tietää, että se on niinku vaarallista. Siinä on ehkä, jos ihminen tietää yhden asian, että se on vaarallista, niin päästään tähänkin ja tähän riskienhallintaosioon tässä jaksossa. Mutta jos aloitetaan ihan perusasioista, niin aloitetaanko vaikka siitä leijahiihdosta? Siinä on, siitä osataan minä ja Suvikin jotakin sanoa, mutta Juha voi vaikka aloittaa. Miten sä lyhyesti selittäisit? Eli leijalautailu on tai leijahiihto, niin se on purjehduksen alalaji, missä sulla on noin 12, voi olla isompikin, mutta sanotaan, että noin 12 neliöinen leija, noin 25 metrin punosten päässä, mitä se ohjaat semmoisella puomilla, joka on sitten sulla valjaessa kiinni. Eli se leija tuottaa tuulesta vetoa ja sen leijan avulla voidaan sitten liikkua tuntureilla tai jäällä tai kesällä tietenkin vedessä ja sillä voi tehdä semmoisia erilaisia hyppyjä ja temppuja ja siinäkin on hyvin monta alalajia, mutta periaatteessa se on niin kuin, voi kuvitella purjehduksen alalajina. Se on ehkä semmoinen niin kuin... Joo, aika saman kesällä vedessä tehtävänä siinä on paljon samaa kuin vaikka purjelautailussa. Kyllä. Ehkä niin kuin purjehduksesta, jos skaalaa pienempää ja helpommin mukanaan kuljettavaa välinettä, niin sitten purjelautaa. Ja sitten jos haluaa vähän hyppiä korkeammalle, niin sitten leijassa on samoja elementtejä. Näinpä. Ja ehkä se on maailmalla se laji on erityisesti tuohon vesillä tehtäviin hyppyihin. Ja... Kyllä, se on tämä talviharrastaminen on aika harvinaista tuolla muualla, mutta meillä kun talvi on pitkä ja yleensä kylmä, niin jostain kumman syystä se meillä täällä Suomessa tuo talviharrastaminen on yllättävänkin aktiivista ja suosittua. Ja Pallaksella järjestetään vuosittain Palla Sky Week, niin se on kyllä uskomatonta, miten hyvin se kerää niin kuin ulkomaisia harrastajia. Joo, se kerää tosiaan niin yllättävän kaukaakin ulkomaalaisia. Mutta onhan se nyt siisti paikka siihen harrastukseen, niin sitä ei pääse kyllä yhtään mihinkään. Joo, kyllä siinä aika mehuissa jengi on, kun pääsee Pallakseen aakeelle tuntureille vetää leijoilla. Ehkä leijoissa mun mielestä, sanokaa jos olette eri mieltä, mutta mun mielestä aika selkeä linkki myös vapaalaskuun sitä kautta, että leijoja on myös semmoisia niin kuin hyvin pieneen tilaan pakkautuvia, kevyitä
versioita, joilla pystyy olosuhteen asuessa kohdilleen, niin myös nousee vaikka tunturin päällä siellä pallaksella. Kyllä. Jos on paljon puita, niin ei pysty. Mutta esimerkiksi pallaksella, kun se puusto on niin harvoin, niin pystyy hyvin. Toki mitään ihan hirveän jyrkkää seinää sillä ei nousta. Että itsellä ainakin toistaiseksi se, että oikeasti yhdistäisi sen leijailun ja alas laskemisen on kyllä jäänyt vielä teorian tasolle. Joo, meillä on alun perin ehkä lähdettiin kaikki Suvin ja Aapon kanssa näille kursseille silloin 2021 keväällä, niin ajatuksena mielessä, että ei tarvitse enää yhtään metriä skinnailla, että aina vaan leijalla ylös ja laskien alas, niin sanotaan, että niitä päiviä on loppupeleissä tullut aika vähän. Kerran mentiin Sturhaugen puurajasta lähes toppiin leijoilla Aapon kanssa, mutta loppupeleissä kun laskee sen leijan rikaamiseen, eli siihen käytettävän ajan, että sä laitat ne narut suoraan ja avaat sen leijan, niin loppupeleissä aika lailla yhtä nopeasti meidän skinnaavat kaveritkin siellä topissa oli. Totta kai tässä, jos tulee tosi paljon metrejä alle, niin siinä pääsee aika nopeasti, että kyllä on nähnyt sellaisia proota, jotka vaan heittää sen leijan sieltä jostain takin alta ilmoille ja jatkaa heti, mutta... Joo, se on kyllä siistiä, kun joku osaa. Jep. On ehkä sellainen laji sekä vedellä että lumella, että näyttää helpommalta kuin mitä on alussa. Se on kyllä justiin sitä. Ei ole... Sitten kun sen osaa, niin se on tosi helppoa ja kivaa, mutta siinä on aika paljon saa solmuja availla ja selvitellä sitä solmussa olevaa leijaa. Puhutaan siis helpostikin tunneista, mitä menee vaikka per leijakerta, varsinkin alussa, ellei ole jotenkin tosi nerokkaasti osaa välttää niitä solmuja. Ja muutenkin se myös, lumella on vähän helpompi se itse harrastuksen aloittaminen, mutta vedessä vesistartti tarkoittaa, että sun pitää tuottaa leijasta vetoa just oikealla tavalla, jotta se vetää sut pois vedestä ja kantaa sut veden päällä, mutta ei ole niin voimakas veto, että sä lähtisit raketin lailla, sinkoutuisit sieltä NS-veden yllä. Niin sellaiselle nopeita tuloksia haluvalle leijahiihdon tai leijalautailun aloittamista emme voi suositella, mutta sitten kun alkukynnyksestä on päässyt, niin Suomessa ja Norjan tuolla alavimmilla tuntureilla vaikka, mikä se on, onko Finnmarkkia? Ei se ole mitään, meillä on niin vähän käynyt siellä. Mikä se on se? Varangin niemi. Varanger, totta, just se. Kato. Noniin, Varangerissa on sellaista akeeta laakeeta, mikä on ihan maailman mittapuulla uniikkia, missä voit tehdä päiväkausien tunturiretkiä leijalla ja sopivissa olosuhteissa vaikka käydä päiväseltään päiväretkellä Kilpisjärveltä Haltille ja takaisin, joka on 50 kilometriä, reilu 50 kilsaa per suunta, niin semmoinen kevyt tunturileija, joka painaa parhaimmillaan noin kilon ja pakkaantuu pieneen, niin avaa kyllä ihan upeita retkeilymahdollisuuksia, mutta se on hieman vaikeampaa, miltä näyttää. Miten Juha, oliko sulki silleen, että se leijailu tuli ekana? Vai mikä on ihan ensimmäisenähän me ollaan alkanut laskemaan joskus 1,5-vuotiaana, että kyllä mulla on laskettelu ja lumilautailu YMS ollut ihan ensimmäisenä, mutta tämmöiseen niin kuin, voisiko sanoa kamapainotteiseen hommaan ja tämmöiseen niin kuin kelilajeihin, niin kyllä tuo leijalautailu tuli ihan ensimmäisenä silloin, että se on ensimmäisiä tämmöisiä lajeja, missä on joutunut kyttäämään harrastuspäiviä, että milloin on paras keli harrastaa ja no joo, se on kyllä tullut ensimmäisenä näihin kelilajeihin mulle. Minkä ikäinen sä oot ollut tai kuinka monta vuotta siitä? 13 vai 14 vuotta, eli parikymppinen vähän alle. Joo. Ja eikö niin, että sä ihan olit leija, jos sä, en tiedä mitä sanotaan, mutta harrastit, oliko Lappiksen tiimissä? Joo, kyllä. Kyllä, eli tämmöisen maahantuojan tiimissä ollut niin leijalautailijana ja kai siinä oli jonkun verran hyvää vissiin siinäkin lajissa. Ja se on nyt varmaan ollut pisimpään laskettelun lisäksi lajeista, mitä mä oon jaksanut harrastaa. Nyt se on tosiaan väistynyt aika monen muun lajin tieltä, mutta on se edelleenkin taustalla ja on se aina välillä mukava käydä leijalautailemaan, ei sitä pääse mihinkään. Tuliko sulla vapaalasku jo ennen leijajuttuja vai onks ne, tai missä kohtaa vapaalasku on tullut sulla tähän? Se on oikeastaan vapaalasku on ollut hyvinkin on-off-painotteista koko minun elämä, että niin kuin minä sanoin, että me on 1,5-vuotiaasta asti lasketellut ja se on ollut vähän semmoista on-off meininkiä, mutta sille, että isolla suuttimella vapaalaskua varmaan semmoisen 6 vuotta sitten aloin harrastamaan. Että kyllä niin leijalautailu tuli ensin ja jos niin kuin kuvitellaan sille aktiivisesti, niin leijalautailu tuli ensin ja sitten vapaalasku siihen kylkeen. Ja tosiaan vapaalaskulla ja niin kuin Suvi tuossa alussa vähän mainitsikin, että vapaalasku ja leijalautailu liittyy aika
helposti yhteen, koska Kyllä. vaikkapa ihan konkreettisesti, jos siellä leijalla lähtee sinne tunturiin ja tuuli vaikka loppuu yhtäkkiä, niin sieltä sitten hiihtäen tullaan takaisin, niin siinä kohtaa on oikein mukavaa, että sulla on skidboardingiin sopivat varusteet. Kyllä, siinä vaiheessa toivoo, että olisipa ollut splitti alla tai vaikka randosukset tai jotain muuta vastaavaa. Ei ihan niin paljon harmita hiihellä pois. Ja sitten sitä voi myös aika hyvin yhdistää. Vaikka samana päivänä, jos lähtee Pallakselle kevät-talvella, niin voit käydä aamulla, jos on kiva tuuli. Voit käydä leijailemassa. Sitten jos tuuli tyyntyy, voit vaikka vähän varjoliitosiivellä tai semmosella, mikäs nää mustaashit? Parakaitilla. Jep. Eli tämmöisellä leijan ja varjoliitosiiven välimuodolla mennä. Tai sitten voit lähteä vaan vaikka vapaa-laskeen tekemään pienen touri iltapäivälle, että se mahdollistaa. Kyllä. Tässä nyt puhutaan paljon sitä Pallaksesta, mutta siinä on ihan syy, miksi siellä, jos haluaa nähdä livenä näitä kaiken maailman taivaalla olevia rättejä, niin keväällä kun menee huhtikuun alussa Pallakselle, niin, tai sitten Pallas Kite Week on viikko 7 helmikuun alkupuolella, niin siellä on ihan syystä sinne porukka kokoontuu. Joo, tuliko se vapaa-lasku, jos pystytään siinä vielä hetki, niin mitä kautta se edes tuli sun elämään? Oliko sulla jotain kavereita, jotka harrasti sitä, vai kun tavallaan kuitenkin suhteellisen myöhään, mutta vähän vanhemmalla iällä kuin just vaikka se leija tai muu, niin mistä se kipinä siihen syttyi? No ei oikeastaan niin kuin kenenkään kaverin puolesta, vaan aloin miettimään joskus, että kun itse sitä leijalautailua harrasti pumppuleijoilla, eli semmoisella, mikä pumpataan täyteen ilmaa, kun oli nimenomaan freestyle-painotteista se minun harrastaminen. Ja aloin sitten miettimään, että sitä rompettaa niin paljon, että olisi siistiä joku laji, mihin ei tarvi niin paljon rompetta, niin paljon kamaa, että voit vähän vapaammin liikkua. Niin siitä se ajatus sitten oikeastaan lähti, että hei, että voisi tätä vanhaa vapaalaskuharrastusta pikkusen niin kuin jalostaa. Ja siitä se ajatus oikeastaan lähti, että halusin sen, että ei tarvitse sitä käsittämätöntä määrää leijakampetta raahata tunturiin, että voit vaan pistää sukset jalkaan ja lähteä hiihtelemään. Jos joku kuulijoissa miettii leijaharrastuksen aloittamista ja myös sen kustannuksia, niin voitaisiin niistä tässä heti alkuun antaa ihan muutama lause. Leijakurssi. Kurssi ja tonni menee. Sieltä tuli lyhyesti. Meiltä on siitä tosiaan nyt kohta 5 vuotta aikaa, kun me ollaan Suvinkaan käyty kurssit, mutta olisiko se silloin ollut joku 300, 400? Niin, sisältää tonninen kamat, kato. Jep. 300-400 ehkä on ollut kurssihinta, ellei ole ihan sikana inflaatio iskenyt. Se on siis... Mielestäni oli joku 300 päivän kurssi. Joo, ja siihen se on niin kuin Suvi sanoikin, niin päivän kurssi, jos keli on hyvä. Sen voi käydä kesällä tai talvella. Ja sitten Suomessa on useampiakin toimijoita, jotka sitä kouluttaa. Ja sitten siihen, kun sitten innostuu lajista, niin halvimmillaan käytetty leijan saa ehkä 200. Ja muut vermeet. Kesälle tarvii vähän enemmän. Tarvii Suomen oloissa märkäpuvun, trapetsin, eli semmoisen, mihin se menee se sun leijan puomi kiinni. Niin kesälle tarvii vähän enemmän, mutta ehkä se Juhon tonni on aika... Touhutonni, se on semmoinen perinteinen. Tonni kamoihin kesällä, jos siinä ainakin osa on ostettu käytettynä. Kyllä. Talvella pääsee vähän vähemmällä, jos sulla on jo sukset tai lumilauta. Jep. Niin sit sä et tarvi muuta kuin leijan ja sen puomin. Niin silleen talvelle sä voit päästä vähän halvemmalla. Mutta sitten, jos haluaa niitä leijaretkiä tehdä, niin siinä kohtaa semmonen niin sanottu single skin tai patjaleija, jota ei siis pumpata ilmalla täyteen. Vaan se täyttyy käytännössä tuulesta, mutta tää on myös laji, mihin saat kaiken rahan upotettua, jos haluat. Että Jep. Ja niitä leijojahan sitten, jos haluat tällä lajia harrastaa kaikilla keleillä, niin tarvii vähintäänkin sen 3. Vähintään. Sitten se huomaat, jos vasta sulla on niinku useampi niitä ja sulla on autotalli täynnä tai varasto täynnä leijoja. Ja sitten sulla on kesälle omat ja talvelle omat ja se lähtee aivan käsistä helposti, mutta sellaiseen, jos ei ole pakko joka kelillä päästä harrastamaan, vaan vaikkapa sellaisilla keleillä, kun laskeminen on ikävää, eli on liian kova tuuli, ja riittää vaikka käydä talvella, Kyllä. niin sä voit ostaa vaikka sen yhden leijan, Näinpä. joka riittää. Esimerkiksi ostaisin itse vaikka 6 neliömetrin single skin leijan, ja tähän settiin menee ehkä semmoisen saa käytettynä, heittäisin 100-300-400, riippuu millaisen diilin löytää, ja sitten puomin, eli siihen se ehkä sellaisen 400-500 upotettua, näin. Ehkä ylipäätänsä niin kuin oma
ongelma leijailun kanssa, tai ei välttämättä ongelma, mutta minkä takia sitä ei ole niin paljon kuitenkaan tehnyt, tai sitten on niin paljon innostunut, on se, että tosiaan sitä vermettä pitäisi olla niin kuin aika paljon, tai niitä eri leijavaihtoehtoja, jotta pystyisi kasvattaa sitä harrastuspäivien määrää. Sitten totta kai se on, niin kuin, onhan vapaa-laiskukin tosi altis kelillä, mutta leijailu se vasta onkin. Sun pitää olla oikein kokoinen leija tai tietyn kovuseen tuuleen ja niin edespäin. Niin ehkä se, niin kuin, siinä se on niin kuin harrastus, jossa se varusteen määrä menee niin paljon vielä isommaksi helposti kuin vaikka vapaa-laskus ja muuta. Et itse ainakin se, vähän niin kuin se rahankulutus plus sit ylipäätään se materiaan määrä, niin ei niin hot sitä. Se on varmaan niin kuin yksi isoimmista syistä, minkä takia se on jäänyt silleen vähän niin kuin tai vähän vaan aika paljonkin sivulajiksi itsellä. Kyllä sitä tulee niin kuin muutaman kerran vuodessa tehtyä, mutta ei kyllä kauhean usein. Ja sitten toki totta kai, että kesällä se tappelee mulla niin kuin purjehduksen kanssa ja talvella laskemisen kanssa. Ja kesällä sitä on vaikea esimerkiksi Helsingissä harrastaa ennen kuin on tosi hyvä leija hiihtämään myös vedessä, mitä mä en ole, joten mä en voi mennä Lauttasaareen, missä varmasti moni helsinkiläinen on leijailijoita nähnyt, mutta sinne ei ole asiaa, jos se ei ole tarpeeksi hyvä, niin mun pitäisi ensin mennä Hankoon tai Yyteriin harjoittelemaan sitä vedessä leijahiihtämistä, että mä voisin tehdä sitä Helsingissä. Niin tavallaan se ei ole niinku helppo laji harrastaa sit kaiken sen materiaan lisäksi myöskään. Toisaalta sulla on niinku yksi leija ja siltikin sä saat niinku jonkin verran joitain harrastuspäiviä vuodessa, eli myös jos hyväksyy sen, että ei ole pakko kaikilla keleillä siellä olla, niin sitten voi hankkia sen yhden ja sitten tehdä silloin, kun se olosuhde on siihen kiva. Esimerkiksi Ylläksellä välillä on talvella sellaisia päiviä, että et näe yhtään mitään tuolla ylhäällä tunturissa. On joku +4, hirveä tuuli, oikeastaan mikään laji ei niinku inspiroi, mutta ulos haluaisit mennä, niin semmoisella kelillä on hauska mennä järvelle leijan kanssa, vaikka siihen, hyppimään. Niin on, siihen saumaan ei muuta kuin leijan kanssa Jerisjärvellä ja ajat on kiva. Sitten jos lähdetään leijasta seuraavaan, mitä näkee aika usein ihan samoilla harrastuspaikoilla, yleensä ehkä vähän eri aikaan päivästä, koska erilainen tuuliolosuhden vaatimus niin on varjoliito, ja siitä sitten on tämä juholaji, eli speed flying, jolle me ei osata puhua suomea, me ei tiedetä, mikä se on suomeksi. No ei sillä oikein ole suomenkielistä vasta. Vauhtilento. Kuulostaa hyvin ouvolta. Jep, mutta se monesti sekoitetaan leijailuun, koska ne on aika samannäköisiä kaukaa välineet. Joo, siis kyllähän nuo kaikki tuommoiset ratithan näyttää semmoiselle ihmiselle, joka ei tiedä, niin ne näyttää kaikki oikeastaan hyvin samalta, mutta speed flying siipi on vähän niin kuin varjoliidin, mutta hyvin paljon pienempi ja pikkusen eri muotoinen. Ja se, mikä on speed flyingissa ero varjoliitimeen, niin varjoliitimellähän yritetään esimerkiksi pallaksella justiin niin lentää rinne tuulessa, eli rinteen suuntaisesti tuulee ja varjoliitimellä yritetään pysyä siinä rinne tuulessa. Kun taas speed flyingissa me halutaan mahdollisimman tyyni keli ja jyrkkä mäki, ja kun siinä on ideana tulla mahdollisimman lujaa sitä jyrkkää rinnettä alas mahdollisimman lähellä maata. Eli toisessa yritetään pysyä ilmassa ja toisessa yritetään tulla mahdollisimman lujaa alas. Eli no. Jep. Eli varjoliito, jos on ihan uusi juttu, niin siinä tavallaan se on sitä niin kuin perinteessä niin kuin lennät. Sä voit, kyllä, vaikka Alpeilla voit lentää vuorelta toiselle, tai Suomessa on tehty, niin kuin, sä voit lentää vuorokauden, jos oot ihan pro. Kyllä. En tiedä mikä on maailmanennätys, mutta siis tunteja ja tunteja olla siellä ilmassa. Ja se on lentämistä, se on Ilmailuliiton alainen laji. Ja varjoliinin riippuen koosta niin pystyt olemaan sillä ilmassa loputtomasti heittomerkeissä, koska sääolosuhteet vaikuttaa. Kyllä. Ja näin. Ja sitten tosiaan Pallaksella, Ylläksellä, jossain missä tai ylipäätään Saanalla, Kilpisjärvellä, niin se rinnettä vastaan kohti suora tuuli, niin se joutuu nostamaan itsensä se tuuli ja ilmavirta sen kummun yli, joten sitä seuraa nouseva ilmavirtaus ja siinä voi sitten pysyä. Kyllä, siinä varjoliitimellä yritetään pysyä siinä ja soarin on sen niin kuin rinnelento. Se on ehkä termi. Jep. Ja se on, vaikka näyttää ehkä hurjalta, niin se on oikeastaan näistä lajeista, mistä tänään puhutaan, niin ehkä konservatiivisin ja turvallisin. Sanoisin, että No leijalautailu ehkä enemmän, kuitenkin turvallisen.
No mutta kyllä No en leijalla, tiedä. mä väittäisin, että leijalla Leijassa on vauhti, niin vauhdit nousee niin sairaan No joo, koviksi. mutta toisaalta sä saat varjoliitimelläkin semmoisia vauhteja, että niinku alkaa oikeasti pelottaa. No se riippuu vähän tekijästä, Niin. mutta sanotaan, että No turvallisimmasta päästä. niin turvallisinta päästä ja myös varjoliitimellä, jos oot konservatiivinen sen kelin suhteen, mihin lähdet lentämään, niin sanoisin, että vaikkapa kuolemanriskiharrastus urasi aikana on Hyvin pienempi pieni. kuin vaikka vapaalaskussa, jos Kyllä, vapaalaskijana olen samaa liikut mieltä. vyörymaastossa. Jep. Että vapaalaskuun liittyy semmoinen elementti, jonka voit poissulkea sillä, että koskaan et mene lumivyörymaastoon, mutta jos menet, niin sä et voi täysin 100% olla varma, ettei tule lumivyöryä. Ja varjoliitimellä ehkä, tai varjoliidossa, niin jos sitä tekee konservatiivisesti ja sitä on ylipäätänsä ehkä mahdollista tehdä sillä, että ne vauhdit pysyy rajatumpina tai pienempinä kuin laskiessa kuin leijaillessa tai sitten noissa muissa lajeissa, mistä kohta puhutaan enemmän, jolloin tietysti kun vauhdit on pienempiä, niin on enemmän aikaa reagoida ja traumaperäisen loukkaantumisen riski on pienempi. Ja varjoliitimissä on myös standardoitu turvallisuusluokitus, ja jos et sä ikinä, A-siipi on se, ne menee A:sta D:hen, ja sitten on myös luokittelemattomat, joilla Juho paljon lentää, mutta A-siipi on se aloittelijasiipi, että jos et sä siitä lähde hakemaan suorituskykyisempää laitetta, niin se vaatii äärimmäisen huonoa tuuria Kyllä, ja äärimmäisen epäonnistaa taidokkuutta saada semmoinen A-luokan siipi jotenkin vaikkapa sakkaamaan niin, että tiput taivaalta. Kyllä. Niin, tai bruttaamaan tai mitään, että se ei niinku tapahdu vahingossa, tai jos vähän teet jotain väärin, niin ne pitää muotonsa, ne pitää sut kyllä ilmassa. Kyllä se on ihan tosi, että aloittelijan leadin, että siihen on ihan syynsä, että niin se on se passive safety on hyvin eri luokkaa entä tuommoisessa sitten kisaliitimessä. Että. Jep. No, mitä sitten speed flying? Miksi sä teet sitä, etkä tätä mukavaa, turvallista, lepposaa auringonlaskussa liitelyä varjoliitimellä? Se olisi hyvin kiva, jos se riittäisi se turvallinen kekkulointi auringonlaskuessa varjoliitimellä, mutta kun tarvii vähän vauhtia ja vaarallisia tilanteita elämään, niin mikäpä sen siistimpää on, kun lentää 80-90 maapallon vieressä piuhuen, niin en mä tiedä, se kai tuo jonkunlaista rauhaa omaan päähän. Ja siinä on oikeasti niiden asioiden äärellä, mitkä niin kuin on itselle tärkeitä. Tai ei välttämättä tärkeitä, mutta siinä hiljenee kaikki. Ei mieti oikeastaan mitään. Se on se juttu. Joo, eli siinä se suurin ero on, että sä pääset speed flying siivellä, eli tällaisella pienemmällä varjoliitimellä tai varjoliitimen kaltaisella siivellä pääset nopeampia vauhteja, yli tuplavauhtia verrattuna tavalliseen varjoliitimeen, ja sä voit myös tehdä sillä hienompia temppuja. Onko sulla jotain kertomus, millaisia nämä temput on, jos... No en oikeastaan laittaa sitä tempuiksi, että niin varjoliitimessä on sitten taas niin kuin tämä acroflying, mikä on itse en acroa harrasta, koska mulla tulee todella huono olo. Mulla on tosi paha matkapahoinvointi, niin mulla acrotempuista tulee huono olo, mutta niin siis ehkä tunnetuimpia tämmöisiä speed flying temppuja tai temppuja, mutta barrel roll, eli tehdään semmoinen kierähdys ja sitten swooppaaminen, eli yritetään mahdollisimman kova vauhti saada niin kuin maan pintaan, eli oikeasti pistät siiven syöksyyn ja yrität oikeassa sinne maan pintaan ja mahdollisimman kovaa, mahdollisimman lujaa lentää mahdollisimman pitkälle. Niin, tällaisiin manöövereihin semmoinen tavallinen, varsinkin semmoinen A-luokan aloittelijasiipi, niin ei. Sä et saa pysty sellaisella niin kuin tekemään mitään. Ei, se on vähän sama kuin ei Toyota Corollaakaan ole tehty ralliteille, tai on se tietenkin se rallikorolla. Jep. Tulisi hirveästi kysymyksiä näistä riskeistä ja tempuista ja muusta, mutta käydään vielä nämä lajit loppuun, mutta ehkä nopeasti tämä, jos joku nyt innostui aloittamaan speedflyingin tai varjoliidon, niin no speedflyingin jos aloitat, niin saat Juho Huhtalon Instagramissa peräs, että... Joo, jos ostat heti alkuun pro-tason siiven ja lähdet sillä vetään, niin täältä tulee, että tuolla on kokemusta siitä, että... Mutta siis noita lajeja, niin varjoliittokurssin kautta suosittelen myös speedflyingin aloittamista, että niin kun, tai sitten, no joo, itse asiassa varjoliittokurssi. Siellä sä saat tarpeeksi sun perehdytetään keleihin ja miten se leadin toimii, sulle tulee hyvää niin kun, käsitystä aerodynamiikasta, miten se siipi toimii,
sulla tulee vähän tutuksi se niin kuin kaikki, että sieltä on sitten hyvä lähteä rakentamaan esimerkiksi speed flyingiin sitten pohjaa, eli pikkuhiljaa lähdet pienentämään siipeä ja lähdet ottaa maapalloa pikkuhiljaa lähemmäs, eli niin kuin, noissakin kannattaa muistaa, että kiire ei ole mihinkään, että varjoliitokurssin kautta ja pikkuhiljaa. Ja hinnastosta, niin varjoliitokurssi Suomessa maksaa sen muutaman tonnin. Se on yllättävän kallis, 2 tonnia. Kyllä. Sen saa edullisemmin, jos käy ulkomailla, mutta ulkomailla myös laatu on mitä on. Osa on ihan todella päteviä, mutta sieltä löytyy myös vähän Kyllä. ei niin hyvää. Itse ollaan aikoinaan tämän Aapon kanssa, josta tästä puhuttiinkin, että ollaan sen kanssa samaan aikaan, Suvi ja minä ja Aapo näitä lajeja alkoi harrastaa, niin käytiin Portugalissa, maksoi vain tonnin, mutta laatu oli myöskin, Joo, laatu oli myöskin sitä, mitä oli. Kyllä. Että en missään nimessä suosittele sitä Portugalia. Me käytiin vielä useammalla eri toimijalla. Ei niinhän se sanoit sillä joo, että ei ollut mennyt ihan putkeen. Siellä oli vähän liian välimerellinen asenne siihen hommaan. Muistan, kun juteltiin tästä silloin. Joo, niin näin, niin sitten Alpeella on myös hyviä kursseja, mutta siellä nekin nousee aika helposti näihin Suomen hintoihin, Kyllä. että ehkä ei välttämättä ole se asia, missä nyt kannattaa säästää. Joo, että en välttämättä itse säästäisi tämmöisissä turvallisuusasioissa, että niinku Jep. se kirpasee laittaa semmoinen raha kiinni, mutta sitä se vain on. Jep. Niin ehkä Varjoliito on niinku myös semmoinen asia, missä siitä kurssin käymisestä on oikeasti aika paljon apua ja iloa, koska siinä on aika paljon myös sitä teoriaa. Et esimerkiksi jos vertaa vaikka leijailuun, niin mä oon ainakin vahvasti sitä mieltä, että leijailun kyllä voi aloittaa hyvin ilmankin kurssia sillä, että jos sulla on joku harrastava kaveri, niin ylipäätänsä se sisältö, mitä yhden päivän kurssilla käydään läpi, ei ole niin paljon. Niitä turvallisuusasioita ei ole niin paljon ja teoriaa ei ole niin paljon. Ja se on helpommin mun mielestä ymmärrettävää kenelle tahansa maallikolle. Et ehkä Varjoliitokurssi on se, mikä kannattaa jo kyllä näistä käydä. Kyllä, ja sitä aika moni valtio muun muassa vaatii lisenssin, että jos lähtee tästä vaikka Italiaan lentään tai Norjaan lentään, niin Norjassa on semmoinen tapa, että mutta jos norjalainen poliisi kysyy sulta, että onko sulla lisenssit kunnossa ja sulla ei ole lisenssit kunnossa, niin kamat saattaa pipiä jäädä norjalaiselle poliisille ja sakot tulla perään, että ne on tosi tarkkoja siitä, että sulla on lisenssit ja asianmukaiset koulutukset kunnossa. Jep. Ja tuohon leijakursseihinkin vielä se, että ilman sitä tai osaavaa kaveria, niin sitä ei kannata missään nimessä lähteä yksin. Joo, ei YouTube guidanceille. Jep, mutta jos on joku oikeasti osaava, niin voit saada sieltä samaa kuin kursseilta, vaikka pedagogiikan taso ei välttämättä ole ihan sama kuin, ja muutenkin sinänsä halutaan kannustaa käymään kursseja, mutta Kyllä. jos pitää valita, niin näistä kahdesta, että molempia voi käydä kurssia, niin käy sitten Varjoliitokurssi. Näinpä. Ja siinä on myös ihan teoriakokeet, missä käydään pilviä, ilmailulainsäädäntöä, ilmailu on hyvin säädeltyä. Jep. Sä et halua olla vahingossa jossain Airbusien reitillä, laskeutumisreitillä. Näin, ja vaikka dronen lennättäminen on myös niin se on helposti säänneltyä. Niin, joo. Ja sitten kurssin hinnan lisäksi myös itse varjoliitimet ovat kalliimpia kuin vaikka leijät tai vapaalaskukamat lähtökohtaisesti. Kaikkeen nyt saat laitettua hirveästi rahaa, mutta mä oon ostanut omani vähän käytettynä Facebook-kirppikseltä, niin 2500 € maksoin varjoliitimestä ja sitten 500 pelastusvarjosta. Joo. Ja ehkä 200 valjaista. Tähän voidaan tietysti argumentoida, että onko tässäkään, uskaltaako niitä ostaa käytettynä. Itse uskalsin, moni uskaltaa. Enemmän siinä jännitti lähettää 500 € Sloveniaan ennen kuin oli tavaraa saanut perille, mutta sieltä se kiltisti tuli. Mutta Joo, kyllä näitä käytettyjä kamoja uskaltaa ostaa, mutta että kannattaa tosiaan kysellä vähän joltakin, joka tietää. Että... Jep. Ja että käyttöhistoriat ja muut on tiedossa. Ei osta heti 9,5 Miragea. Jep. Ja siinä ehkä erona, miksi en ostaisi ikinä kiipeilyköyttä käytettynä, mutta olen ostanut vaikka varjoliitimen käytettynä, niin kiipeilyköydessä on myös mun kaverit kiipeävät sillä samalla köydellä. Varjoliitimessä se olen vain minä, ja minä itse kannan sen vastuun ja otan sen arvioin, että onko se Joo, ja tarkoitus on erilainen, että eihän se varjoliidin toisaalta kulu siitä, kun sillä lentää, mutta kiipeilyköysi nyt, kun aina kun se tipuut siihen, niin... Jep, mutta varjoliidosta se on kallis laji aloittaa, ja siitä, että onko se sen
rahalla on aina vaihtoehtoiskustannus, niin onko se kaikkeen lajiin, niin sen sijaan, että me ollaan oltu, ainakin mä oon ollut hyvin tuossa noin 5 vuotta sitten varsin tällainen lajeja innoissaan aloitteleva ja kaikki rahani niihin käyttävä, ja se ei ole asia, mistä olen pelkästään ylpeä, että kaikkia on tullut kokeiltua, koska jotkut lait on jäänyt vähemmälle ja ei olisi välttämättä tarvinnut ostaa kaikkia kamoja, koska kyllähän sekin lisää ylipäätään tätä meidän kuormaa tänne maailmalle, vaikka kuinka lähellä sitten harrastaisikin. Mainitusta syystä niin en ole varjoliitimen omistaja, vaikka kovaa painostusta sellaisen hankkimiseen olen kavereilta saanut. En sano, että varmasti jossain kohtaa, mutta ei ole niitä ylimääräisiä touhutonneja ollut heittää. Ja myöskin tietty realismi harrastuspäivien määrässä. Plus kuitenkin musta hauskin osa, mitä vaan, tai laskemista on se lasku. Niin toki sitten jos on niinku Juhon tasoinen tekijä, että tulee lujaa speedflyja alas, niin siinä saa enemmän, tai siis siitä saa niitä kiksejä enemmän kuin niinku rauhallisesta varjoliidosta. Parhaimmillaan ehkä varjoliidon perustelu olisi, että se kiipeily, vaikka alppireitin kiipeily tai pitkä multipits ylös, jolloin se kiipeily on se pointti, tai sitten jos tykkäät haikata vaikka polkujuoksussa ylämäkeen, tehdä sen treenin siinä ja sitten lennät sieltä alas. Kyllä, hike and fly, se on mahtavaa, että itsekin on Dolomitella ollut hike and fly hommissa, että speedwingit selässä ja ei muuta kuin kiikut 3 tuntia mäkiä ylös ja lennät speedwingillä 5 minuuttia alas, niin tuli vähän semmoinen, että no oliko tämä nyt 3 tunnin kävelyn arvosta, mutta kyllä se vaan oli. Jep, että semmoiseen kesähommaan oikein. Siinä on ehkä niitä parhaita hetkiä, mutta talvella niin jos tykkää vapaa laskea, niin sitten voi ehkä jättää rätit kauppaan ja kyllä. Keskittyä niihin suksiin. Mitäs sitten base-hyppääminen? Haluatko kertoa lyhyen määritelmän ja missä vaiheessa se on sitten tullut Joo, eli lajirepertuaariin? Joo, base-hyppäämisen määritelmähän on se, että hypätään laskuvarjolla kiinteästä alustasta, eli joku muu kuin lentolaite. Eli basehän tulee sanomasta. Basehän tulee sanoista building, antenna, span ja earth, joka tarkoittaa siis rakennuksia, antenneita, siltoja ja kallioita. Ja se oikeastaan tuli, me aloitin 2019 laskuvarjohyppäämisen ja mulla on oikeastaan aina ollut semmonen, että olisi siistiä harrastaa ja aina miettinyt, että miltä se tuntuisi. Sitä kuulostaa hyvin kummalliselta, kun sanoo, että on myös pienenä poikana miettinyt, että miltä tuntuisi hypätä kerrostalon katolta ilman, että lähtee henki. Ja siitä se ajatus on varmaan lähtenyt. Ja me kerkäsin 2 vuotta harrastaa ihan perinteistä laskuvarjohyppäämistä. Me hyppäsin semmoisen vajaan 400 hyppyä siihen 2 vuoteen. Ja sitten aloitin base-hyppäämisen ja nyt olisi lähdössä 6. kausi base-hyppäämisen parissa. Kuinka paljon Suomessa on base-hyppääjiä? Aktiivisia on yllättävänkin paljon, että varmaan 20-30 kuitenkin. Ja semmoisia niin semi-aktiivisia. Me heittäisiin sitä 50 ja sitten on tietenkin näitä, jotka on lopettanut ja täitä, mutta aktiivisia on 20-30 suunnilleen. Joo. Sitä luokkaa. Eli asukaslukuun nähen, niin Suomessa on yllättävän paljonkin base-hyppääjiä. Joo. Ja siinä vähän sama kuin tuossa speedflyingissa, että jos haluaisi aloittaa, sä et oikein voi aloittaa suoraan base-hypystä. Ei todellakaan, tai kaikki on mahdollista, mutta ei todellakaan suosittele, että aloittaa heti base-hyppäämään. Että eli ensin laskuvarjokurssi ja nimenomaan sekin silleen, niin kuin ajatuksen kanssa, että laskuvarjokurssille ja ei kiirehi, eli nauttii sitä laskuvarjohyppäämisestä ja monihan on ollut sille, että ne haluaa alkaa base-hyppäämään, mutta sitten on alkanut laskuvarjohyppäämään ja älynyt, että no emme halukkaan base-hypätä, että tämä laskuvarjohyppääminen on tarpeeksi siistiä ja tarpeeksi jännää, niin mutta laskuvarjokurssi, se nyt on. Miten ne aloituskustannukset, jos nopeasti me ei osaa Suvinkaan sanoa yhtään mitään tästä, mutta kurssi ja ekat kamat, niin vaikka laskuvarjohyppyyn, niin... Siis kurssin lisenssiin asti maksaa suunnilleen saman verran tässä varjoliiton lisenssille, eli niin kuin vähän reilu 2 tonnia. Okei, se on pikkusen kalliimpi tuo laskuvarjokurssi, mutta itse kurssi maksaa 400 €, mutta kun ne hypyt maksaa tietenkin siihen kaveriksi. Ja sitten ekat kamat, niin sanotaan, että hyvällä tuurilla 3,5 tonnia, sitten jos hommat kaikki uutena, niin 10 tonni menee. Eli se on oikeasti kallis harrastus. Ja Joo. Moni ehkä
jos tietää mitä on base-hyppy, niin ensimmäisenä ajatuksena tulee, että sehän on tosi vaarallista. Niin, ja itsekin on tätä joskus, kun joku jotain omia lajeja kauhistelee, niin on silleen, no hei, että mä en sentään harrasta base-hyppyä vähän silleen lohdutukseksi, niin onko tässä tällä mielikuvalla mitään perää? On. Se base-hyppääminen on vaarallisempaa, mitä ihmiset luulee. Eli silloin kun itsekin aloitin harrastamaan, niin kun ei tiennyt kaikkea, mihin voit kuolla. En tiedä vieläkään kaikkea, mihin voin kuolla, mutta tieto lisää tuskaa ja on älynyt, että kuinka järjettömän vaarallista base-hyppääminen on. Että se on oikeasti niin paljon vaarallisempaa, mitä ihmiset edes luulee. Ja siinä on semmoisia vaaroja, mitä ei tosiaan normaali lajeista tietämätön osaa ottaa huomioon. Ja tälleen lajia harrastavana, niin niin kuin sanoin, niin tieto lisää tuskaa. Eli hyvin, hyvin vaarallisesta lajista on kyse. Mikä siitä tekee niin vaarallisen? Onko niinku jotain selkeitä asioita, joita voi nimeä niiden lukemattomien muiden syiden lisäksi? No sullahan on vain yksi ainoa laskuvarjo. Ja jos jostain kumman syystä siihen sinun yhteen ainoaan laskuvarjon tulee joku toimintahäiriö, niin kaikki oikeastaan tietää, että mitä se toimintahäiriö sitten tarkoittaa. Tai jostain kumman syystä se reppu ei aukea. Eli normaali laskuvarjohyppäämisessä sulla on ensinnäkin varavarjo, ja varavarjossa on automaattilaukasen, ja varavarjon pakkaa aina ammattilainen, ja hypätään korkealta, sulla on aikaa, mutta base-hyppäämisessä kun ei hypätä korkealta, ei välttämättä ole aikaa. Jostain kumman syystä sinun varjo voi avautua vaikka seinää kohti tai kalliota kohti, törmät siihen kallioon, tai vaaran paikkoja on paljon. Eli useimmiten, tai siis, onko kuolemaan johtavat onnettomuudet usein, että sä sinkoudut vaikka siihen kallioon, tai sitten ihan vaan maahan? Kyllä, eikä siinäpä oikeastaan oli, että eipä siihen muuta vaihtoehtoa ole, mutta joo, siis yleensä niin kun onnettomuudet on sitä, että varjo avautuu kalliota kohti ja ei kerätä ohjata pois kalliosta ja sitten kolissaan kallio alas. Ja sitten miten jotkut tekee sitä vielä ilman sitä itse varjoa sillä niin kuin liitopuvulla, wingsuitilla, niin onko tässä kyse edelleen base? On, mutta tässäpä onkin se juttu, että niillä kaikilla on varjo. Eli tämäkin vaatii, siis wingsuit-hyppääminenkin vaatii sen laskuvarjon, millä laskeudutaan. Eli kyllä se on base-hyppäämistä, mutta se on vain wingsuit base-hyppäämistä. Eli siinäkin lennon lopuksi joudutaan avaamaan laskuvarjo, ja jolla laskeudutaan sitten. Että. Ja sitä sä et ole kokeillut? Hirviä halu olisi, mutta me on päättänyt itselle, että se on sen tason harrastus, mihin en lähde. Eli itse mieluummin lennän nuo proximity-lennot tuolla Speedwingillä, joka on itselle tutumpi, jotenkin turvallisemman tuntoinen kampe kuin wingsuit, eli puhutaan mekosta. Niin mekkobaseen en lähde. Eli omat proximity-lentämiset tapahtuu Speedwingillä. Ja proximity tarkoittaa sitä, että sä lennät mahdollisimman lähellä Kyllä. kalliota tai vuorenrinnettä Kyllä. tai maata. Jep. Mites sitten, tuosta nyt pääsee aika helposti tuohon niinku riskinäkökulmaan ja siihen, että miten sitä perustelee itselleen, että niinku, johon itsekin sä näet, että base-hyppääminen on järjettömän vaarallista, niin mikä siinä on se suurin viehätys sulle? Onko se sama juttu kuin vaikka speedflyingissa, mutta vaan vielä moninkertaistettuna vai minkä takia sä sitä teet ja millä perustelet sen riskin? Aika pahan kysymyksen heitit, mutta ehkä se on se, että sä teet itsenäisiä päätöksiä ja vastaat itse omista niin kuin, päätöksistäsi. Ja se on hyvin itsenäistä ja hyvin semmoista niin kuin, jopa omalla tavalla meditatiivista, kun ollaan oikeasti niin kuin, riskien äärellä ja vaarallisten asioiden äärellä, kun sä teet päätöksiä, mitkä johtaa, niin kun esimerkiksi kävelet, kuvitellaan, että ollaan jossain Italiassa lähdössä hyppäämään vuorelta, niin koko ajan kun sä kävelet, niin sä tunnistelet sitä ilmaa tai keliä, että minkälainen tämä keli on. Ja se on oikeastaan se prosessi, että se ei ole se pelkästään hyppy, vaan se kokonaisuus sen hypyn ympärillä. Eli ollaan niin kuin kaveriporukalla tai yksin suunnitellaan se hyppy, toteutetaan, jälkibriefataan. No se on tosi vaikea sanoa, että mikä siinä viehättää tai miksi sitä tekee, mutta se on jotenkin vaan, se on hyvin itsenäistä ja hyvin mustavalkoista. Ehkä se on se. Asia joko on tai ei ole. Niin se on niinku se, mikä ehkä kiehtoo. Saatko sä siinä adrenaliinia vielä? Vai Totta kai.
Ootko se jo turtunut siihen? Ei, siihen ei turu ikinä, että kyllä se on niin kuin normaali laskuvarjohyppäämiseen aika nopeasti siitä häviää se, kun se on ilmailulaji, se on todella säänneltyä ja sulla on tiettyjä sääntöjä, tiettyjä proseduureja, mitä sinun pitää noudattaa. Mutta kun taas base-hyppäämisessä sä teet itse omat valintasi ja itse suunnittelet ja mietit kaiken, niin siitä ei häviä se adrenaliini oikeastaan ikinä. Että joskus pelottaa todella paljon hypätä ja joskus taas ei pelota. Mutta kyllä se adrenaliini siellä aina on. Että. Kuinka usein sä oot jo siinä paikassa, mistä sä aiot hypätä base-hypyn, eli vaikka jossain tornissa tai jollain kielekkeellä, ja sä siinä kohtaa oot silleen, että ei tää keliolosuhde, joku ei olekaan kohdalla, sieltä otat niinku pakit, niin tavallaan sähän teet sitä valintaa etukäteen, että ennen kuin sä lähet sinne ja kommittoidut, mutta kuinka usein vielä siellä, kun sä oot jo, kaikki on jo valmista, Totta niin kai. kuinka usein tulee niitä, että sä oot, että nyt ei ole tähdet oikein, nyt kävelen alas. Tuo on itse asiassa asia, minkä me meinasinkin tuossa kertoakin, että tuo on todella tärkeä taito, mikä pitää osata. Eli vaikka sä oot miettinyt koko sen sinun kävelyn ajan tai kiikkumisen ajan, että nyt me hyppään, ja sulla tuleekin sillä exitillä semmoinen olo, että hei, joku ei ole nyt hyvin, niin tuo on todella tärkeä taito niin kun osata sanoa se, että hei, nyt otan pakit, tai että otan pikkusen sivuun, kokoaan itteni uudestaan ja mietin uudestaan tämän prosessin läpi. Että se on tosi tärkeä taito tunnistaa se, kun sulle tulee semmoinen olo, että hei, nyt ei ole kaikki ok. Niin se on niin kun ehkä kaikissa riskilajeissa on tärkein se, että sä tunnet omat rajas, pysyt sinun omien rajojen sisällä. Jos sä kehityt, niin otat aina pieniä askelia. Ja se on todella tärkeää se, että sinun pitää pystyä tunnistamaan ja ottaa pakit, jos tuntuu siltä, että nyt ei lähe. Se on todella, todella tärkeä asia, mikä sinun pitää tietää ja osata. Toi on tosi hyvin sanottu, Juha, ja musta toi pätee niin kuin just kaikkiin riskipitoisiin lajeihin. Et esimerkiksi vaikka vapaalaskussakin, niin ei ole 1 tai 2 tai 3 kertaa, kun itsellä on ollut se, että on päättänyt, joku linja lasketaan ja johonkin mennään. Tavallaan kaikki on mietitty säät ja lumiolosuhteet ja niin kuin kaikki mahdollinen. Ja tavallaan ei ole mitään selkeät syytä, että joku olisi muuttunut, että minkä takia ei sit lähtisikään laskemaan jotain linjaa. Mutta sitten jos joku vaan siis tuntuu epämukavalta tai joku intuitio sanoo, että nyt ei kannata, niin se on kyllä semmoinen, mitä ainakin itse olen aika tiukasti opetellut seuraamaan, vaikka ihan varmasti aika usein se intuitiokin on väärässä ja mitään ei tapahtuisi, vaikka mä sen linjan laskisin, mutta se, että jos lähtee toimimaan sitä jotain sisäistä hälytyskelloa vastaan, niin ja tavallaan puskea sen yli, niin mä luulen, että sit ollaan niinku ehkä helposti vaaravyöhykkeellä. Kyllä, ja toinen asia, millä pääsee sinne vaaravyöhykkeelle, on se, että se tuut sokeaksi omalle tekemiselle. Eli kuvittelet jossain esimerkiksi vapaalaskussa tai vaikka base-hyppäämisessä, että hei, mähän on hypännyt tämän monta kertaa tai me on laskenut tästä monta kertaa. Niin ei tässä voi sattua mitään. Eli se ei vähän niin kuin sokeenut sille omalle tekemiselle ja unohat sen niin kuin riskien arvioinnin. Niin se on myös semmoinen tärkeää, että et saa missään vaiheessa tulla sokeaksi sille, että kuvittelet, että sä oot liian hyvä. Tai tiedätkö, että onhan tää vietty jo monta kertaa, että ei tässä ole mitään. Tai sitten sitä helposti myös alkaa luistaa niistä perustsekeistä, vapaalaskukontekstista, piipparitsekistä, kiipeilyssä vaikka niin ristitarkastuksesta tai tälleen, että vaikka ja sen takia ne pitää aina tehdä myös silloinkin, kun sä oot ihan sairaan pro. Ja sä niin oot tehnyt niin miljoona kertaa, ja vaikka sä lähdet niin tekemään jonkun, jos me lähdetään Suvin kanssa 2 tunniksi töiden jälkeen kesängille, niin me silti tehdään piipparitsekki. Kyllä. Että vaikka lähdet niin takapihalle laskemaan, niin silti koko prosessi läpi. Niin. Koska ne kuitenkin monet onnettomuudet tapahtuu väsyneenä ja turvallisissa olosuhteissa. Tai turvallisissa mielletyissä olosuhteissa, missä... Näinpä. Niin ja kanssa, että vaikka sä nyt olisit menossa johonkin, missä faktisesti ei voi vyöryä, niin silti se piipparitsekin tekeminen ja sen mukana kantaminen on kyllä sellainen periaate, mistä mä en esimerkiksi luista. Tiedän, että tosi monet ei kanna piipparia silloin mukana ja tavallaan sen voi perustella, mutta itse esimerkiksi
kannan mukana ja teen sen pipparicheckin ja muuta, koska sit jos sitä ei silloin tee, niin sillä, että sit se alkaa jäämään koko ajan haastavammassa ja haastavammassa paikassa ja sitten se voi jäädä niin kuin väärässä paikassa väärään aikaan. Kyllä, mä oon täysin samaa mieltä Suvi sun kanssa tuossa, että niin kun, vaikka se tuntuu typerältä ottaa se piippari mukaan tuohon paikkaan, missä nyt ei välttämättä vyöry, mutta sitten on sellainen rutiini, sulla on aina se mukana niin, ja aina teet niin kun turvallisuus eellä, niin ettei käy tuota tästä vaan yhtäkkiä alkaa tosiaan, että no en mene tähänkään mäkeen tarvii, enkä mene tähänkään mäkeen tarvii. Joo, ja noista intuitiojutuista, niin ne on vaikeita, koska sit kuitenkin haluaisi olla silleen rationaalinen ihminen, joka tekee hyvin tiedepohjaista päätöksentekoa, ja varsinkin kun vaikka vapaa-laskusta on paljon niin kuin tiedepohjaista tietoa ja siihen perustuvia prosesseja, mutta kyllä joku, kaikkea ei tiedekään vielä selitä, mutta kyllä niitä tarinoita siitä, kuinka intuitio pelastaa tämmöisissä, tai sitä kyllä välillä kannattaa uskoa, jos on 50-50, niin ehkä Kallit mieluummin kuuntelee sitä varoittavaa oloa sisällään. Totta kai se on välillä vaikea erottaa, kun sitten, no vaikka mua, jos mä teen ihan tavallisen varjoliidon vuoren huipulta alas rannalle, niin kyllä mua joka kerta vielä jännittää. Mä en tehnyt sitä niin paljon, niin on aina silleen vähän, että vähän jännittää. Kyllä. Ja tavallaan erottaa sen semmoisen terveen jännityksen, joka liittyy siihen, että tekee siellä niinku omille, vielä niinku omien rajojen, siellä niinku rajoilla olevia juttuja, joita tarvii tehdä toistoja, niin se vähentyy verrattuna siitä oikeasta intuitiosta, että hei nyt kaikki ei ole ok, niin tavallaan että se ei ole aina niin helppoa erottaa, että koska se on myös fakta, että jos haluaa kehittyä missä vaan lajissa, varsinkin mihin sisältyy riskiä, niin sun pitää joskus tehdä se ekaa kertaa se vaikea juttu, ja se ei aina, kaikista meistä se ei aina tunnu niin kivalta siinä hetkessä, mutta silti se fiilis jälkeenpäin on niin suuri, tai siinä hetkessä, tai sen hetken ollessa käsillä on niin suuri, että sä sitä päädyt tekemään, tai tälleen ehkä itselleni, joka on ehkä vähän luonteeltaan hieman arempi ja varovaisempi kuin vaikka Juho, ja silti löydän itteni toistuvasti tekemästä jossain määrin, joku voisi sanoa extreme-lajeja, tai sitten muuten vaan, että onhan kiipeilyssä ja vapaalaskussa enemmän riskiä kuin jossain toisessa harrastuksessa. Kyllä. Niin siitä huolimatta, että on tavallaan konservatiivinen riskinottaja, niin joku siinä viehättää. Ja Suvin kanssa me tykätään liikkua siellä lumivyörymaastossa tietyissä tilanteissa, niin tavallaan, että on valmis. Mutta kun siellä on parhaat lumet yleensä. Niin. Jotain siitä saa, mutta se on tosi kiinnostavaa. Yksi musta kiinnostavimpia asioita näissä lajeissa on se riskin ja sen sellaisen selittämättömien intuitioiden myös tulkitseminen, vaikka se itse päätöksenteko halutaankin perustaa sille selitettävissä olevalle faktuaaliselle asioille, niin ne on, en tiedä, ne on kiinnostavia juttuja. No, mitäs sitten, Juho, pitkään oot monta lajia harrastanut, varmaan jotain, tai onko sattunut jotain onnettomuuksia matkan varrella? Joo, onhan noita. Isompia ja pienempiä, että tuommoisia pieniä ranteenmurtumia ja tämmöisiä on käynyt jotakin venähyksiä, mutta on tässä sairaalassakin jouttu makkaamaan jonkun aikaa, että vähän reilu pari vuotta sitten meni reisulu poikki Norjassa, että oltiin paikallisessa Extreme-festareilla ja siellä ihan perinteisessä laskuvarjohyppäämisessä sain reisiluun poikki, että Mitä siinä oletan, että iskeydyit maahan? Joo. Mutta oliko sääolosuhde vai oliko käyttäjävirhe? Ainahan tuommoista onnettomuudet johtuu niin sanotusti monesta tekijästä, mutta oma moka oli ehkä se, että mä olin viikon lentänyt siellä Norjassa sillä Speedwingillä. Ja Speedwing, jos ohjataan, puhuttiin sitä swooppaamista aikaisemmin, että Speedwingillä kun swoopataan, niin kun ohjaat Speedwingin syöksyyn, niin se oikeenee luonnollisesti niin semmoiseen vaakalentoon hyvinkin nopeasti. Ja sitten kun puhuttiin sitä laskuvarjohyppäämisestä, niin laskuvarjohyppäämisessä harrastan swooppaamista, eli mulla on semmoinen kohtuulla pieni laskuvarjo, minkä mä ohjaan justiin syöksyyn ennen maanpintaa ja koitan oikassa sen ennen siihen maanpintaan semmoisen nättiin liitoon. Ja kun olin tosiaan viikon lentänyt sillä Speedwingillä Norjassa ja tottunut siihen, niin että kuinka nopeaa se oikeenee sitä syöksystä, niin lähdin sitä hyppäämään lentokoneesta ja jotenkin takaraivossa lensin sitä minun Speedwingia ja muistan siinä vaiheessa, kun
laitoin sen syöksymään sen laskuvarjon, niin näin sen kamppeen, kun mulla oli silloin valkoinen Speedwing ja sininen laskuvarjo ja näin sen sinisen värin siinä. Se on jännä, miten aika hiastuu noissa, että ajattelin, että okei, että on muuten väärä kampe ja vilkasin alaspäin, että joo, että nyt mennään aika matalaksi ja että nyt odotellaan vaan, että mitä käy ja siitä sitten maapallo on semmoinen pieni pomppu ja muistan sen äänen, kun kolahin maapalloa, että se oli semmoinen niin kuin metallitangolla olisi lyöty toista metallitangoa, semmoinen hyvin kummallinen ja tuli se sitten pöpelikköön siitä ja no sen verran mullekin on elämässä aikana sattunut, että en hypännyt ylös siitä, että makasin maassa ja kokkelin, että varpat ja sormet liikkuu, että hyvä, että en ole halvaantunut ja että no okei, että no jotakin damagea kyllä tuli, että sen verran kovaa kun laahin maapalloa ja katsoin sitten oikeaa jalkaa, kun se oli vähän kummallisella asennossa, että tuo vissi meikäläisen jalka, että eikä siinä mitään, että etitäänpä asento, missä käy mahdollisimman vähän kipeää ja odotellaan ambulanssia paikalle. Ja se oli se, niinku, mikä se oli Extreme Sports Vekko, eli siellä oli joku varmaan näki tämän tilanteen ja apu tuli sitten heti. Kyllä, Skydive Vossilla, että Pohjois-Euroopan suurin laskuvarjohyppykeskus ja siinä oli heti porukkaa kuin pipua ympärillä, että ei siinä kauan ei tarvinnut ambulanssia odotella, että onneksi kävi niin kuin skydive-olosuhteessa, että jos olisi käynyt Speedwingillä jossain vuoristossa, niin sitä apua olisi joutunut odottamaan pikkusen paljon kauemmin entä siinä laskuvarjohyppykeskuksessa. Miten sitten, nyt sulla on tässä 2 jalkaa ja toisessa on titania ja toisessa ei. No niin, kauan siinä meni toipuu? Mitä sille se leikattiin? Se leikattiin ja makasinko me pikkusen reilu viikon sairaalassa ja sieltä sitten aikanaan kotiin ja 4 kuukautta kävelin keppien kanssa ja opettelin 30-vuotiaana kävelemään uudestaan, että se oli semmonen juttu ja onhan sitten jäänyt, eihän se ihan täysin toimiva jalka ole, mutta ymmärtäähän sen, että sitä on joskus ollut nuoria hurja, niin nyt sitä maksetaan vähän velikoja. Miten luulet sä, että tuohon niinku onnettomuuteen liittyy jotenkin se, että sä olit just siellä Extreme-viikoilla, siellä oli paljon kovia tekijöitä ja muita, niin luulet sä, että se niinku tavallaan ulkoinen paine näyttää tai olla hyvä tai jotain vaikutti tuohon vai että oliko se vaan niinku ihan puhdas, että unohtuu, että mikä siipi on tai mikä laite on käytössä? Me olen itse asiassa paljon kanssa miettinyt ja nimenomaan siihen aikaan mietin että oliko se jotakin näyttämisen halua tai tämmöistä, mutta kyllä se on päätynyt siihen lopputulokseen, että se on nimenomaan ollut sitä, että takaraivossa lensin vain väärää kampetta, että olin tottunut lentämään Speedwingillä siellä ja kun Speedwing ja laskuvarjo, vaikka ne näyttääkin samalta ja hyvin samalla lailla ohjaantuu, niin ne on erilaisia, niin siinä oli varmasti suurimpina tekijöinä nimenomaan se, että jostain kumman syystä vain unohdin kumpaa lennän. Oot sä tai varmasti oot käynyt tätä läpi ja miettinyt, niin oot sä tai harvoin käy kuitenkaan ton vakavuusasteen vahinkoja, josta kuitenkin suhteellisen vähällä onneksi selvittiin, niin oot sä miettinyt, että tulevaisuudessa tavallaan, että miten voi välttää tavallaan sen saman virheen tekemisen? Joo, tietenkin kun puhutaan tuommoista festarimeiningistä, niin olihan sieltä nyt tietenkin juhlittu ja nukuttu huonosti ja tälleen, että niin kuin sanoin, että onnettomuudet on aina monen asian summa. Se, että kannattaa oikeasti, jos tekee jotakin riskialtista, niin oikeasti levätä ja muistaa ottaa niitä välipäiviä ja keskittyä oikeasti siihen tekemiseen, että se, että viikko juhlitaan ja valvotaan ja nukutaan huonosti ja vetään räädiä shittiin, niin se on vähän vaarallinen yhdistelmä kuitenkin. Ja toi on tosi kypsää myös myöntää se tai niinku reflektoida sitä. Ja toivottavasti joku muu voi välttää onnettomuudet samasta syystä tuon sun kokemuksen perusteella. Mites sä tulit tässä sisään tuolta suoraan rinteiltä, niin vähän konkaten. Sullahan tulee paljon siis harrastuspäiviä, niitä ei nyt ihan tarkasti analysoitu, mutta johon harrastaa kaikilla välineillään niin kuin paljon. Sulla tulee speed, sä oot tässä, mitä sä oot ollut alkutalven nyt taas täällä Käslompolossa, niin kyllähän nyt aina kun on keli, niin oot monta kertaa viikossa tuolla lentämässä. Aina kun on mahdollista, niin totta kai. Mutta tänäänkin pikkusen barrel rolli matalaksi ja
polvi otti pikkusen osumaan, että en tiedä mikä sillä on rikki, mutta hieman tuommoinen herkän oloinen on tuo polvi, että pitää vähän tunnustella, että tekijälle sattuu, mutta voisi olla sattumattakin. Niin. Voidaan laittaa tonne Instagram-tarinoiden puolelle silloin, kun jakso julkaistaan, niin toi Juhon tämänpäiväinen. Joo. Siinä tuli maa nopeammin vastaan. Siinä tuli maa nopeammin vastaan, mitä osasin ajatella. Että... Mutta oliko siinä, se nyt tapahtui ihan tuossa tunti muuta pari sitten, mutta onko siinä, sä tiesit millä välineellä sä oot lentämässä? Joo, mutta tässä oli taas se, että... Oliko kiire tänne? Eikö? Ei sentään, että tuossakin oli lähinnä se, että mä olin viimeksi lentänyt tai tehnyt tuommoisen barrarollin kesällä Norjassa. Niin jotenkin mä ajattelin, että tuo on jyrkempi tuo rinne, että se häviää se rinne alta, mutta se olikin loivempi, mitä me hahmottelin ja onneksi siinä oli lunta alla. Joo, se tekevälle sattuu, rapatessa roiskuu, mutta se on kiva, että ollaan kuitenkin sun harrastuspäiviin nähden säilytty aika pienillä. Kyllä, että on miettinyt, että miten tässä vielä... Sanotaan, että tässä vasta raapastiin pintaa, että mitä kaikkea on sattunut. Että on vieläkin ihmetellyt, että miten tässä ei ole ihan oikeasti henki lähtenyt tässä touhuamisessa, mutta... Siitä päästään vähän vakavampiin, tai ei sillä, etteikö tämä reisiluun murtumat ja muut olisi myös vakavia loukkaantumisia, mutta pahimmillaanhan näissä lajeissa se henki tosiaan lähtee. Kyllä. Niin miten sä oot siitä, tai se on varmaan ainakin base-hyppääjänä vähintäänkin pakko se jollain tavalla käydä se kela läpi. Kyllä. Onko se tullut niinku lähemmäksi kuin silleen teorian tasolla, että tässä voi käydä jotakin, tai miten base-hyppypiireissä sitä voidaan puhua näin muidenkin lajien kohdalta, mutta se base on ehkä se Joo. Aidosti siinä kuolee säännöllisesti kyllä. Ja ihmisiä. Kyllä, ja se on, siinä lajissa oikeasti pitää tiedostaa se, että se laji joko lopettaa sinut tai sinä lopetat lajin. Ja siinä ei ole kahta puhetta, että se on jompikumpi. Ja base-hyppäämisessä on olemassa semmoinen kuin base fatality list, missä niin kun on listattu kaikki, jotka lajissa on kuollut. Ja sitten nyt on, sama aika kun mulla tuo reisiluu meni poikki, että yksi kaveri, hyväkin kaveri lähti base-hyppäämisessä, että oli todella läheinen kaveri ja aivan liian aikaisin lähti ja tietenkin se on aina karua mennä hautajaisiin ja varsinkin kun ne on hyvän kaverin hautajaiset, niin mutta sitten kun listaa mitä enemmän on reissannut, sitä enemmän on tullut tuttuja base-hyppäämisen piirissä ja sitä enemmän niitä tuttuja sieltä listalta löytyy, että se on vain fakta, että aika kaikilla meillä täällä on rajallista ja se, että sillä rajallisella ajalla niin ainakin itse haluan tehdä semmoisia asioita, mistä me tykkään ja tietenkin se omalla lailla aiheuttaa sitä, että niin kun jotakin riskejä tietenkin miettii eri lailla ja se, että ei ainakaan ummista silmiä sille, että hei, että minäkin tässä lajissa voin kuolla. Että se on ehkä se tärkein asia, niin kuin mikä pitää tietää, mutta se on vaan valitettava fakta ja niiden faktojen kanssa eletään. Koet sä, että tämä läheisen ystävän poismeno jotenkin vaikutti omaan harrastamiseen vai oliko tavallaan se asia jo niin käsitelty ja mietitty, että se ei sinänsä niin kuin siihen omaan tekemiseen vaikuttanut? No kyllä se oli kuitenkin niin käsitelty ja tiedossa oleva asia, että jokainen näistä harrastuskavereista, niin se tulee se päivä, milloin ne ei ole enää siinä vieressä ja ei se niin sanotusti omaan tekemiseen vaikuttanut. Tietenkin juuri se, että alkaa niitä riskejä analysoimaan ja miettimään asioita ihan eri kantista taas, että okei, että nyt osui tosi lähelle ja nyt ne riskit realisoituu. Mutta jostain kumman syystä sitä edelleen harrastaa ja en tiedä miksi, mutta... Luuleeko sä, että sulla tulee jossain kohtaa sellainen päivä, että sä toteat, että okei, nyt sä oot saanut niin paljon, että nyt on aika siirtyä Varjoliitoon. Varjoliito, mä olin sanomassa murtomaahiittoon, mutta että luuleeko sä, että sulla niinku tavallaan että on olemassa joku päivä, milloin se tulee? On, kyllä se tulee. Että tavallaan, että todennäköisesti se on silleen, että sä lopetat lajit, kyllä, eikä toisinpäin. Joo, ja minä toivon nimenomaan se, että minä lopetan lajit, eikä toisinpäin. Niin, mekin toivotaan mutta siis todennäköisesti se päivä tulee joskus, ja se, että milloin se tulee, niin en tiedä, että vielä toistaiseksi base-hyppääminen on mulle hyvin tärkeä laji, ja se on minun tapa toteuttaa itseä
Ja tosiaan niin kuin sanoin aikaisemmin, että se on hyvinkin niin kuin, no se, että teet itsenäiset valinnat ja itse vastaat kaikesta, niin se on itselle jotenkin siistiä, että Mutta toivon, että jossain vaiheessa minä olen tyytyväinen siihen, että otan aamukahvin ja katon ikkunasta pikkulintua, että ei tarvi enempää. Oletko joutunut käymään läheisien kanssa keskustelua siitä, että pitääkö vielä harrastaa? Minkä takia kysyn on se, että joskus itseltäkin on niin kuin kysytty sitä ja kuitenkin vapaalasku nyt ei tilastojen puitteissa ole läheskään niin vaarallista esimerkiksi kuin base-hyppääminen, mutta silti niin kuin, ihan jo niin kuin hurjempien linjojen laskemisenkin vuoksi niin joku on joskus kysynyt, että onko toi reilua ajatellen vaikka sinun läheisiä tai äitiä tai jotain, niin onko sulta kysytty ja oletko joskus keskustellut niin kuin asiasta läheisten kanssa? Joo, totta kai on kysytty ja porukoille tietenkin kerron mahdollisimman vähän, mutta tietenkin puolisohan on vähän sitä mieltä, että kannattaako alkaa lopettelemaan jo ja on vähän niin kuin vihjaillutkin, että kyllä tässä jossain vaiheessa lajit heitetään pois, että kyllä nämä keskustelut on käyty. Miten jos sulla olisi vaikka lapsi ja Joo, hän haluaisi alkaa harrastaa, siihen. mutta sekin, mutta siihen en nyt osu liikaa omaan harkaan paikkaan lajien harrastaminen lapsen myötä, niin ei mene siihen nyt, mutta jos sun lapsi olisi vaikka, no sanotaan, että se olisi jo 18, että täysin vastuussa itsestään ja olisi silleen, että iskä, että varasin, että on tässä, en tiedä minkä ikäisen saattaa alkaa harrastaa laskuvarjohyppyä, mutta olisi silleen, että nyt lähtee base tai wingsuit beisitulille, niin mitä sä sanoisit? En tykkäisi yhtään, että kyllä me tietenkin sanoisin, että laskuvarjokurssille ehdottomasti. Siis laskuvarjohyppääminen on turvallisempaa, tietenkin nyt reisilu poikki, mutta siis konservatiivinen normaali laskuvarjohyppääminen on turvallisempaa, mitä ihmiset ajattelee. Että se on niin kuin sanoin, että se on tosi säänneltyä ja tälleen, että jos se jäisi siihen, niin antaa mennä vaan, että hyvä, lähde laskuvarjohyppykurssille. Mutta heti jos otetaan se base-aiheeksi, niin en todellakaan hyväksyisi. Hyvä sanoa tällä lajin harrastajana, mutta niin se varmaan on. Että. Ja mun mielestä ehkä se, niin kuin, eihän sitä nyt välttämättä jos omalle lapselle toivo harrastukseksi tai muuta, mutta ehkä se ydin tai pointti siinä, että minkä takia sitä lajia tekee, on, niin kuin säkin Juho tästä tavallaan tuonut ilmi, että se on niin tärkeä asia sulle, että sä oot niin kuin onnellisempi sen lajin kanssa kuin ilman sitä tai minkä tahansa lajin kanssa, on kyse kenestä tahansa. Että ehkä sekin on sitten se tietyllä tavoin voi olla se vastaus siihen kysymykseen, että eikö sä ajattele sun läheisiä tai muita, kun teet asiaa X, että totta kai, mutta mun lähellä olevat ihmiset tietää, että mun elämä on rikkaampaa ja olen onnellisempi tehdessäni sitä asiaa X kuin ilman sitä. Eletyn elämän laatu tietyllä tavalla korvaa sitä Näinpä. elämän pituuden mahdollista lyhenemistä. Näinpä, juurikin tämä. Tästä on semmoinen, osittain ehkä vitsillä, mutta on siinä totuuden siemen semmoinen sanonta, mitä ollaan jossain yhteyksissä kuultu englanninkielinen, että we are here for a good time, not for a long time, mikä niin karulta kuin kuulostaakin, mutta se osittain siinä on. Se varmaan vähän selittää sitä, että miksi riskilajien harrastajat ne riskejä ottaa. Kyllä. Että totta kai. Mutta tuosta on paranneltu versio. Mulla kaveri kerran sanoi, että elämän tarkoitus on kuolla nuorena mahdollisimman myöhään. Jep. Mutta, ja sitten myös luontaisesti ehkä ihmisen riskien hallinnassa tapahtuu, että iän myötä se halu ottaa riskejä vähenee ja myös mahdollisesti vanhemmaksi tulon myötä se riskien ottohalu vähenee, joka on esimerkiksi asia, mitä itse odotan tässä tulevaisuudessa vanhemmuudessa. En voi sanoa, että innolla, mutta kiinnostuksella, koska tiedän, että tämmöinen tendenssi on ja itse tavallaan tietää itsensä, mitä riskistä nyt ajattelee, mutta Kyllä. tässä niin kuin ihan näillä näppäimillä se saattaakin muuttua ja se on tosi
kiinnostavaa. Se ei ole oikein tai väärin, mutta se on jotenkin semmoinen muuttuminen ihmisenä on kiinnostavaa. Kyllä. Varsinkin kun se tapahtuu sulle itsellesi. Kyllä. Ja samalla lailla sulle, että jos ikää kuitenkin tulee joka vuosi 1 vuosi lisää, niin... Niin kyllä se nyt jossain vaiheessa se riskinarviointi tai ei nyt arviointi, mutta semmoinen riskinotto vähenee tai ei. Niin. Onks vaikka yli 60-vuotiaita base-hyppäjiä? On. Ja ne on ihan mahtavia tyyppejä. Joo. Miten sitten Juha sä varmaan tunnet kuitenkin tai entisiä harrastuskavereita, jotka on lopettanut lajin, niin onko siellä korostunut joku, tai mikä se on se päivä, kun joku muu on ollut valmis laittaa kamppeet myyntiin? Ja... No se on tietenkin tämä vanhemmaksi tuleminenhan on semmoinen, mihin porukka yleensä lopettaa. Tai sitten tiedätkö, tulee vaan semmoinen, että ei tämä ole liian järjetöntä, kun ei siitä saa enää niiden riskien, niin kun, ei saa enää palkintoa sille riskille. Siitä on monia. Ja itse nyt mietin se, että mikä sitten on itselle se, että kyllä me nyt todennäköisesti tämän nykyisen puolison takia varmaan heitän jossain vaiheessa tämän base-hyppäämisen ainakin pois, mutta Ne on vaikeita päätöksiä. On. Tai että Kyllä. itselle ei ole sitä base-hyppyä lajina, mutta vapaalaskussakin, jos sitä koko elämänsä harrastaa ja jos siellä vyörymaastossa liikkuu niin. ja jos kaverit siellä liikkuu myös, niin tilastojen valossa Kyllä. Hyvin todennäköisesti sieltä jonain päivän Jep. joku tuttu kuolee, koska kaikkea riskiä ei voi täysin analysoida. Niin Kyllä. sitten, että, Mutta se ero onneksi niin vapaalaskussa on, että sulla ei ole pakko mennä sinne vyörymaastoon. Vapaalaskua voi kuitenkin harrastaa hyvinkin konservatiivisesti ja hyvinkin turvallisesti. Ja se on vaan sitten sinusta kiinni, että no vitsi kaverit meni tuonne siistiin kuruun, että vitsi meikäkin haluaisi. Mutta sitten että no ei ehkä, minä lasken tämän vähän loivemman väen tästä vierestä. Mutta sitten kun base-hyppäämistä et voi harrastaa silleen, että se on joka ikinen kerta sulla on se ladattu ase kädessä ja sitä et voi harrastaa niin sanotusti turvallisesti. Tai voi, mutta ei. Ja ylipäätänsä tuo mitä sanoit tuosta, että se on niinku fakta, joka on niinku hyvä hyväksyä, niin se on sellainen asia, mitä mekin ollaan aika paljon käyty läpi, tai mitä mä niinku itse tykkään sanoa, kun jos kysytään vaikka mun niinku riskitasosta tai muusta, on se, että että mä voin ottaa riskejä ja välillä vähän isompiakin riskejä, mutta niinku mä en halua ottaa tyhmiä riskejä tai ottaa riskejä, joista mä en ole tietoinen, niin sama mun mielestä Juha suusta välittyy aina kun sunkaan puhuu mitenkään asiaan liittyen se, että kyseessä ei ole mikään kauhean tyhjäpäinen kaveri, joka vaan laput silmillä tekee, vaan että sä oot aika oikeasti todella paljon miettinyt noita asioita, tiedostat ne ja oot valmis hyväksyä ne riskit. Niin se on musta omien riskirajan tuntemisessa ja muussa myös aika olennaista, että miettii ne eri skenaariot myös etukäteen ja tekee niin sanottuja valistuneita päätöksiä, eikä vaan sillai työnnä päätä puskaan. Joo, ei todellakaan. Se, että aina kannattaa miettiä, että miksi tekee. Että tekeekö Instagram-feimin takia vai haluatko sen näyttää jollekin. Tai että nimenomaan teet omaa juttua ja teet omia valintoja, niin se on se tärkeä juttu. Ja just niin se, että ajatuksen kanssa. Tässä ehkä alkaa olla aika paljon hyvää kontenttia kasassa ja tässä kohtaa isot kiitokset Juhalle hyvin avoimesta keskustelusta, ei myöskään kauhean helpoista aiheista. Mutta ennen kuin pistetään jakso pakettiin, niin tälleen loppukevennyksenä vähän vakavista aiheista, niin ollaan puhuttu nyt monesta eri lajista. On puhuttu kiipeily mainittu ja kiteily ja vapaalasku ja speedflying ja base ja mitä vielä puuttuko, unohtuko joku ihan perusvarjoliitäminen, niin sä nyt Juho oot näitä kaikkia tehnyt ja suurinta osaa vielä aika paljonkin, niin onko joku yksi laji, mitä suosittelisit, että kaikkia, jotka tykkää vaikka olla ulkona ja ehkä vähän tykkää vauhdista ja muusta, mutta mitä suosittelisit meidän kuulijoille, mitä kannattaa kokeilla? Ehdottomasti vapaalasku. Se on kaikesta ehkä sitä voi tehdä turvallisesti, se saa olla pihalla, ei ole ihan niin väliksi kelistä, tulee hyvää liikuntaa ja se on todella hauskaa. Sehän se on pääsääntö, että se on tosi hauskaa. Että kyllä se vapaalasku on ehkä näistä kuitenkin se helpoiten lähestyttävä ja kaikista ehkä hauskin. Tämä oli
yllättävää. Me ei ollut Sendipodin maksettu mainos, että Ei ollut, ei tästä todellakaan pitää kehua ollut, vapaa-lasku. Mä olin ihan varma, että sieltä tulee joku noista Näin, mutta faktahan se vain on, mutta... faktahan se vain on, että se on siistiä ja kiva. Jep. Toi on myös loistavaa, kun jos joku alkaa valittaa tai muuta, että vapaa-lasku ei ole helposti lähestyttävä laji tai vaikeasti aloitettava laji, niin pistää ton pyörimään. Ja hei, jos verrataan varjoliitämiseen. Niin. No juurikin näin, että kaikista yksinkertaisin. Ostat sukset, pistät skinny-pohjaa ja lähdet hiihtelemään ylöspäin. Käyt toivottavasti jossain kohtaa vähän lumiturvallisuusosaamista, niin pysyt vielä hengissä. Niin, juuri näin. Joo, tää sopii hyvin tähän meidän samaan kategoriaan kuin, että osta sähköauto ja on halpaa sitten ajella Norjassa. Niin, menee hyvin samaa kategoriaa. Ei kannata ottaa kaikkea aina niin vakavasti. riippuu mihin vertaa kaikki. Niin, näinpä. Kaikki on suhteellista. Mut hei Juho, kiitos super paljon jaksosta. Hyvää talvea täällä Äkäslompolossa. Toivottavasti on paljon harrastuspäiviä ihan minkä vaan lajin parissa. Toivottavasti pysyt hengissä, toivottavasti polvi toipuu tämän päivän hitistä äkkiä entiselleen. Niin Hei, ja kiva oli istuttaa tässä, että kiitoksia Tuua ja Suvi kutsusta. Että oli hyvin mielenkiintoinen kokemus. Tää oli itse asiassa pakko lisää vielä tähän väliin, että kun alettiin Tuuan kanssa niin kuin ihan ensimmäistä aika lyhyttä listaa siitä, että okei, ketäs me pyydettäisiin vieraaksi ja muuta, niin olit Juho kyllä saman tien listalla. Että... Mietin, onko tuo hyvä vai huono juttu, mutta... Siellä oli, että Juho ja riskien hallinta tai joku tällainen työnimi. Kokemusasiantuntija. Kaverissa on titaani, tätä on ihan hyvä. Kaverissa on titaania. Kiitos kuulijoille. Jatketaan seuraavassa jaksossa.